Tervetuloa mukaan jälleen ohjelmaan ja tällä kertaa olemme edelleen täällä Vattajalla ja tutustumme täällä tehtävään kotikirkkotoimintaan. Risto Vierula on toiminut täällä Vattajalla jo useita vuosia kotikirkon pastorina ja tuon kirkon kautta on mennyt tuhansia suomalaisia läpi ja saaneet viettää hetken Jumalan yhteydessä ja Jumalan sanan äärellä juuri tuolla kotikirkossa. On aivan mahtava juttu, että Jumalan on johdattanut Riston tänne ja hän saa niin kuin palvella ihan koko sydämestään tätä turistimassaa, joka tänne Suomestakin tulee runsaan joukoin joka talvi viettämään hetken aikaa, kuka missäkin merkeissä, mutta jo pääasia, että jokainen löytää edes kerran tiensä tuonne kotikirkon yhteyteen ja ehkä sitä kautta myös tämän pelastuksen sanoman äärelle. Mutta annetaanpa Ristonsa itse kertoa, minkälaista toimintaa tämä kotikirkko pitää sisällään ja pysy hetken aikaa kanavalla. Tämä nimittäin on ihan oikeasti mielenkiintoista ohjelmaa. Risto Vierula, sä oot ollut jo muutaman vuoden työssä täällä Vattajalla ja tehnyt tuota kotikirkkotyötä. Miten ihmeessä sä johdattuit tällaiseen työhön? No se oikeastaan tulee aika monenkin vaiheen kautta. Mähän olin tässä maallisessa työssä välillä 8 vuotta ja sitten siinä vaiheessa tuli tällainen mahdollisuus jälleen siirtyä hengelliselle rintamalle ja Juhani ja Irma Vaarna oli täällä alun perin aloittamassa tätä. Tietysti yhteisvoimimme sitä aloitettiin, mutta mä olin maallisessa työssä siinä samalla ja sitten he piti välivuotta ja siinä vaiheessa mulle ojennettiin kättä, että haluatko ottaa tämän kotikirkko vastuu täällä Vattajalla ja suostuin siihen. Sä olit sitten ollut jo jonkun aikaa uskossa ja nähtävästi myös hengellisessä työssä aikaisemmin ennen tätä maallista virkauraasi, niin miltä se tuntui palata jälleen tämmöiseen hengelliseen työhön? Joo, mä olin aikoinaan Seinäjoellakin reilun 1,5 vuotta siellä Martti Kalliopään työtoverina ja sieltä sitten kuviot johdattu tänne Thaimaahan ja miltä se tuntui palata, niin täytyy sanoa niin, että koko ajan se halu oli tuolla sydämessä palvella koko aikaisesti Jumalaa ja se oli aivan mahtava tilanne. Ei minkäänlaista epäilystä ollut siinä vaiheessa, kun kysymys tuli, että tiesin heti, että tämä on Jumalan mahdollisuus elämässäni. Jälleen kokopäiväisesti lähti evankeliumin työhön ja kai se myönteinen vastaus oli niin kovin helppo siinäkin mielessä. Olet johtanut nyt tätä kotikirkkotyötä täällä joitakin vuosia, niin miltä se on tuntunut ja onko se kehittynyt sinä aikana, kun olet ollut mukana tässä työssä? Kaiken kaikkiaan 2002, kun aloitimme, niin mä en nyt muista, olisiko meillä ollut 10 siinä ensimmäisessä kokouksessa. Ja ne taisi olla kaikki uskovia. Sieltä lähdettiin käynnistelemään ja jos ajatellaan sitä kehitystä siitä ajasta, niin se on ollut kyllä aika huima. Ja väkiä on tullut huomattavasti lisää ja se mikä on aivan mahtava tilanne, niin meillä käy paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei kirkon ovea koskaan Suomessa aukaise. Täällä on ehkä se kynnys matala ja helppo tulla mukaan ja se on aina innostavaa kaikin puolin mulle henkilökohtaisesti. Mä erittäin paljon tykkään siitä, että käy näitä ulkopuolisia mahdollisimman paljon. Sä teet etupäässä työtä suomenkielisen väestön keskuudessa ja niitä varmasti Vattajalla riittää jonkun verran. Kuinka paljon täällä käy lomalla suomalaisia noin vuoden aikana? Nyt mä en ole ihan viimeistä tilastoa kuullut, mutta Immigrationin mukaan olisiko pari vuotta sitten oli 158 000 suomalaista. Eli noita passia leimattiin sen verran tuolla lentoasemalla ja muilla raja-asemilla. Nyt saattaa olla, että ollaan vähän niin kuin laskusuunnassa. Mutta edelleen tilanne on kuulemma sellainen, että Vattajalla suurin osa näistä turisteista, jotka Suomesta tulee, niin tulee vierailemaan jossain vaiheessa. Eli me ollaan edelleen erittäin suuressa turistikaupungissa. Onko suomalaisten vaikea löytää kotikirkkoa tämän kaiken tarjonnan? Täällä on paljon seksiturismia, täällä on paljon tämmöistä juopottelumeininkiä, on rantalomaa, on kaikenlaista, perhelomaakin on. Ihan hyviä asioita jokkuun niistä. Niin löytävätkö suomalaiset hyvin tuonne kotikirkon yhteyteen, kun ne lomallaan tänne tulee? Mä uskon, että me ollaan tänä päivänä aika tunnettuja täällä Vattajalla ja kaikilla
lähes kaikilla suomalaisilla on tietoisuus, että täällä on tällainen toiminta kuin kotikirkko. Meidän paikkahan sijaitsee ihan erinomaisessa paikassa, jonka kaikki tuntee. Se iso punainen lentokone on siinä sellainen tunnusmerkki siinä Royal Garden Plazan kyljessä. Ja kun sen mainitsee, niin sanoo, että joo, mä tiedän missä te olette. Eli se on todella hyvä merkki siinä. Ja tämä tunnetuksi tuleminen, aluksi oikeastaan mun suurin tehtävä olikin tehdä itseni tunnetuksi. Ja nyt siitä vaiheesta ollaan ehkä tultu jo aika pitkä matka eteenpäin, eli ihmiset tuntee tällä hetkellä, että tällainen toiminta on, ja yllättävän monet käy siellä ainakin kerran. Joo, ja se on mahtava asia, että Jumalan sana tekee tehtävänsä ihmisten sydämissä, ja ehkäpä joku eksyy vielä toisenkin kerran sinne. Kyllä. Tai ihan ei eksy, vaan tulee tarkoituksella kuulemaan Jumalan sanaa, sillä sen kauttahan ihminen tulee pelastumaan iankaikkiseen elämään. Mutta sulla on taimalainen vaimo ja teillä on perhe täällä. Onko siitä hyötyä, jos on tämmöisessä työssä paikkakuntalainen vaimo tai tällä tavalla perhe? Kyllä sitä varmasti tietynlainen hyöty on. Aika paljon meidän kotikirkon asiakkaistakin on tällaisia sekaperheitä ja sitten, että on ystävä täällä Taimaassa, ja tietysti me omalta osaltaan pystytään käsittelemään heidän asioita aika hyvin jo tämän meidän oman perhetaustan takia. Eli me ollaan 50% todellakin tailainen koti ja perhe. Ja aika paljon mulle henkilökohtaisesti tulee soittoja, jossa kysytään erilaista neuvoa, että miten tämä on näin tämä asia, miten tässä voisi toimia ja sillä tavalla. Ja me ollaan pystytty perheenä aika monia auttamaan sekä tailaista että sitä suomalaista ystävää siinä tilanteessa. Kulttuuri ja ajatusmaailma ja kaikki on hyvin erilaista, ja siitä voi tulla tiettyjä törmäyksiä yhteyselämässä ja väärinkäsityksiä ennen kaikkea, että on sitten pystytty oikaisemaan tällä tavalla. Meillä on aika paljon auttamista tässäkin mielessä. Joo, ja ainakin Suomesta päin kun katsoo, niin monella suomalaisella on taimalaisia vaimoja tänä päivänä, ja te pystytte tällä tavalla auttamaan sitten ihan käytännön tasolla tällaisia perheitä ja ihmisiä, jotka etsii tätä elämänkumppania täältä Taimaasta. Mutta täällä on paljon myös tämmöistä seksiturismia ja tämmöistä niin kuin vähän rankempaa lomaviettoa. Mitenkä te niihin suhtaudutte täällä? Onko se sama evankeliumi tarkoitettu myös tällaiselle porukalle? Aivan ehdottomasti on. Mutta tietysti me tullaan tässä sellaisen kysymyksen, että miten me saavutetaan sitä väkeä. Ja mä oon ilokseni huomannut, että aivan viime vuosien aikana me ollaan ehkä saavutettu sitä paljon paremmin kuin aikaisemmin. Eli paljon ihmisiä, joilla on tiettyjä kontakteja tässä maassa, niin jossakin vaiheessa on kiinnostunut ja tulee tuolla vastaan ja kyselee näistä asioista. Ja se on äärettömän hieno asia. Ja mä uskoisin, että tällä linjalla me voitaisiin vieläkin kehittää itseämme jollakin tavalla ja pyytää Jumalalta voimaa siihen, että me saataisiin vielä parempi ote näihin ihmisiin, jotka harvemmin on kiinnostuneita hengellisistä asioista. Meillä Suomessahan se on monta kertaa niin, että me uskovat ollaan linnoittauduttu näihin piruntorjuntapunkkereihin ja sieltä käsin sitten yritetään jotain tehdä. Mutta täällä varmasti kohdataan ihmisiä ihan arjen keskellä monissa eri tilanteissa ja kaduilla ja tällä tavalla. Vai miten? Kyllä, aivan ehdottomasti. Ja monet, jotka ei välttämättä koskaan avaa meidän kirkon ovea, niin sitten kuitenkin on tuolla rannalla ja tavarataloissa, missä tavataan, niin on hyvinkin innokkaita keskustelemaan näistä asioista ja kyselemään. Se on äärettömän hieno asia. Nyt kun suomalainen tulee tänne Pattajalle, ja monta kertaa se on näin juuri, että kun tullaan pois sieltä tutuista ympäristöistä, niin halutaankin avata sydäntä myös näille hengellisille asioille ja siihen kutsuun, millä Jumala kutsuu aina ihmisiä, niin tämä kotikirkkotyö antaa hyvän mahdollisuuden. Onko teitä kuinka paljon semmoisia vakinaisia ihmisiä mukana tässä kotikirkkotyössä, jotka niin kuin oikein tekee työtä siellä kotikirkon sisällä? Tämä tilanne riippuu vähän vuodesta. Joskus esimerkiksi viime vuonna mä olin aika lailla yksin täällä, mutta nythän meillä on mahtava tilanne, että Puurulan perhe Kokkolasta on täällä auttamassa. Ja me ollaan vähän poikkeuksellisessa tilanteessa, on musiikkiapua ja myöskin tietysti siinä puhepuolella saa jonkin verran apua. Myöskin tänä vuonna on ollut meidän Kemijokke tiiminsä kanssa ja Valtosen Timo on tulossa vielä tänne, että tämä vuosi on ollut vähän poikkeava. Apua on ollut tarjolla ja se on äärettömän hieno asia.
Mutta varmasti on myös näin, että jos joku sydämessään Suomessa kokee, että voisi lähteä muutamaksi viikoksi, kuukaudeksi Thaimaaseen ja tulla Pattajalle, niin voi olla sinun yhteydessä ja tulla avuksi kotikirkon toimintaa, jos kokee tämmöistä hengellistä työn kutsua. Kyllä, ilman muuta me otetaan ilolla vastaan kaikki apu, mikä on Suomesta tarjolla ja ennen kaikkea uskovista ihmisistä. Jo se olemus ja uskova ihminen, kun on täällä mukana, niin varmasti saa sydämelleen paljon asioita, että voi muistaa rukouksia ja sillä tavalla tukea myöskin tätä työtä. Olipa hyvä, että mainitsit tuon tukemisen. Voiko kotikirkkoa tukea jotenkin taloudellisesti tai jollain muilla tavoilla ja mikä olisi se oikea tapa? Me tänä päivänä ollaan otettu myöskin osaa tuollaiseen lastenkotihankkeeseen, joka on tuolla Burman rajalla. Ja se ennen kaikkea tämä taloudellinen puoli siellä on aika huono. Siellä on uudet puitteet, jotka tuli ihan täältä rahoitettua täältä Thaimaasta Juha Timmosen välityksellä. Ja siellä on mahtavat, hieno uusi lastenkoti. Mutta se avustustoiminta edelleen on siellä jatkumassa ja siihenkin tarvitaan paljon taloudellista tukea, että saadaan sinne joka päivänä leipä ja vähän jotakin sen riisin kanssa. Ja tietysti kotikirkkotoimintakin, me ollaan vuokratiloissa hotellissa ja me tarvitsemme myöskin siihen taloudellista uhria tai taloudellisia avustuksia jonkin verran. Toistaiseksi on tullut aika hyvin koottua se puoli sieltä kolehtikopasta. Mutta taloudellinen tuki on erittäin tarpeen hengellisessä työssä kaiken kaikkiaan. Mitenkä jos joku saa sydämelleen nyt tämmöisen avustamisen tuonne Burman rajalle ja noihin lasten koteihin siellä, niin mitenkä se on mahdollista osallistua tällaiseen työhön? Varmaan ehkä kaikkein yksinkertaisen ratkaisun siinä ottaa yhteyttä minuun ja sitten katsotaan, miten se raha saadaan siitä eteenpäin. Sinulle ystävää, joka koet nyt, että tässä voisi olla hyvä avustuskohde, sponsorikohde, niin opa ihmeessä yhteyttä Risto Vierulaan, Pattajan kotikirkkoon ja ole yhteydessä. Kiitos sinulle, Risto, tästä haastattelusta ja mahtavaa, että me Suomesta käsin voidaan siunata sun työtä, mitä täällä tehdään. Itse kun tuolla kiertelin kylällä, niin huomasin sen, että todella tarvetta täällä paljon on hengelliselle työhön ja hengelliselle rintamalla on vielä paljon tehtävää. Jumala siunatkoon sinua ja perhettäsi täällä. Kiitos. Oikein miellyttävä oli olla mukana.